kultaharkko kasaa yhdessä muutaman kilpailijan kanssa. Vaikka näitä kilpailijoita tänään on muun muassa Trine Hattestadin johdolla tippunut jo tuosta leikistä pois, mutta Alan Johnson ja Dion Hemming myöskin menettävät mahdollisuutensa. Kyllä. Hisham El-Gerousilla mahdollisuuksia kuitenkin vielä on. Ja tässä lähdetään hakemaan myöskin hyvää aikaa. Mukana on myöskin numero 113, Venuste Niangabo, Burundi. Ja häntä varmaan lämmittää se, että burundilainen kansanmusiikkiorkesteri panee parastaan tuolla esiintymisestraadilla. Ja varmasti, kun Niangabo on radalla, niin hekin äityvät yhä rajumpaan rummutukseen. Mukana on myöskin aina yllätyksiin valmis Laban Rosit, Kenia. Ja tässähän lähtiöiden listaa näettekin. Tämän kauden kärkiaikaa pitää siis El-Gerous halussaan 3.28.91. Durendinen Morselin maailmanennätys on 3.27.37. Tämän, niin silloin ollaan jopa maailmanennätys vauhdissa. Ja siihen on matkaa nyt tässä pisteessä tasan 100 metriä. Silloin tiedämme, missä vauhdissa Hisham El-Gerous on. Venuste Niangabo seuraa perässä. Ja muut ovat jo jäämässä. El-Gerous taistelee viimeisiä kymmeniä metrejä. Ja Niangabo on nousemassa kilpailuun mukaan. 3.28.93 on loppuaika. Eli puolisentoista sekuntia jäätiin Nureddine Morselin maailmanennätyksestä. Kyllä sen täytyy olla kova. Nimittäin Hisham El-Gerous on näitä aikoja tikutellut moneen otteeseen. Ja oli aina. Mihin tämä joukko yltää kaiken kaikkiaan. Tähän on melkoinen joukko juoksijoita jälleen rahdattu paikalle eri puolilta maailmaa, enimmäkseen nykyisin Afrikasta. Ja kovatasoista väkeä onkin kaikilla ennätys siinä 27 minuutin hieman päälle. Sehän on nykyisin tyylisuuntaus, kun kympille lähdetään, että huonompia ennätyksiä ei oikein sallita ainakaan tällä tasolla. Siinä on muuten kolmikertainen maastojuoksu maailmanmestari, aika uskomaton saavutus sekin. Ja kun tässä on näitä juoksuja mennyt pitkin iltaa ja kaikista ei tulokselle kerrottu, niin näin jälkikäteen kerrotaan, että Wilson Kipketerin voittoaika hänen omalla mielimatkallaan 800 metrin juoksu oli 1.42.20. Patrick Consella, Kenia oli toinen, 1.43.50. Burundin Artemon Hatungimana kolmas. Artemon Hatungimana kolmas, 1.43.71. Oman ennätyksensä juossut Hollannin Marco Kuurs oli neljäs aika, 1.44.01. Ja myös Belgian Nathan Kahan juoksi oman ennätyksensä, oli viides, 1.44.87. Sitten kuudentena oli Kenian David Kipto, hänkin hieman alle 1.45 ajalla. Ja sitten vielä pika-aitojen tuloksista kertaa tulee se koska. Hän aloitti vauhtissa niin rummuttamisen. Kyllä mahtaa Maxim Tarasovin ja kumppaneiden mietteet olla aika kovat, jos sanoiksi pukisivat, koska niin on Maxim Tarasovkin tänä vuonna kauden tärkeimmässä kilpailussa etenkin Ateenassa ollut niin lähellä voittoa, mutta sitten Bubka tuli ja pilasi ja nyt hän on taas tekemässä saman tempun 5.90. Tarasov jo tuuletti, että homma on selvä ja sitten Bubka ylittää 5.95 ja nyt Tarasovin pitäisi taas hypätä oma ennätys voittaakseen tämä kisa, eli tai tämän kisan niin edes kerran. Edes kerran, joo. Nyt juostaan sellaista kilometriä tässä kympin kisassa, johon Gebresilassi viime vuonna tarvitsi 2.41. Hissu itse laista 7 kilometrin väliaikaa 19.09. Tuli niitä ihan väärässä kohdassa mitattuna, eli puoli kertaa liian myöhään, joten unohdetaan se. Ja luotetaan vielä siihen äskeiseen hieman alle 18.40 väliaikaan, koska se on kuitenkin se, joka pätee. Joten niin, ole hyvä. Ei, jatka vaan. Keihän heitosta ajattelin vielä sanoa sen verran. Kolme parastahan tuli kerrottua. Backley 85.30, Henry 85.18, Parviainen kolmas 84.50. Mutta kannattaa ilman muuta mainita, että maailmanmestari, olympiavoittaja, maailmanennätysmies Jan Zelensky oli jälleenkin vasta neljäs. Vaivoin sai 83.46, eli hänellä tekniikkavirhe edelleen vaivaa. Ja toistettakoon nyt, että Matti Närhi oli kuudes, 82.84. Niin, kun tässä 2.19, mutta minusta edelleenkin tässä ollaan kierros liian myöhään liikkeelle, tai sitten alussa on tullut joku paha lapsus näille järjestäjille, nimittäin yhtäkkiä olisi kierros jääty melkein kierros ennätysvauhdista. Se on aika vaikea kuvitella. Tässä on nyt kerta kaikkiaan niin, että järjestäjät ovat erehtyneet tässä
kierros määrässä. Toivottavasti oikeille miehille näytetään kuitenkin viimeisen kierroksen alkamista, ettei juosta kierrosta liikaa. Se vaara nimittäin nyt on olemassa, koska tässä tarjotaan kyllä aivan ihmeellisiä väliaikoja nyt. Kyllä täällä kenttäkuulutus ainakin on ajantasalla. On, mutta tämä, älkää antako tämä nyt häiritä, kyllä, koska se ei tiedä mitä se puhuu tämä aika, joten unohtakaa se ja luottakaa meihin. Tämä on se lähtökohta, mistä me lähdemme. Ja seuraava kilometri, kun se täyttyy, on juostu 9 kilometriä. Ja silloin pitäisi tulla sinne 23-55 paikkeille, jotta ollaan edelleenkin siinä tuntumassa, että maali saavutetaan uudessa ennätysajassa. Ja nyt on ja Paul Tergat lähtee nyt sellaista vauhtia, hei, tämä kierros 61-6, se kertoo siitä, että Tergat haluaa ratkaista tämän kisan jo tässä vaiheessa, ja kohta saamme 9 kilometrin väliajan, ja hän on tässä hetkessä vaiheessa kyllä selvästi edellä Hissun väliaikaa, joka oli Oslon juoksussa 4. heinäkuuta 23-54. Nyt ei edes kamera enää kohta löydä miestä, sen verran luja on hänen vauhtinsa. Menee 23-52. Minä ihmettelen, että tässä nyt ei saada tätä kelloa millään pysähtymään siinä 52-53 kohdassa. 52-53 siinä se oli. Joo, minä sanoisin 23-52, 6-30. Paul Tergat on ottamassa Heilekebressä Lassilta tänä iltana jo toisen maailmanennätyksen. Ensimmäinen meni Tergatin maanmiehelle Daniel Comenille 5000 metrillä. Ja nyt Heilekebressä Lassi katselee täällä synkkänä varmasti, kuinka toinenkin MP on musertumassa. Ja hän itse valitsi 3 tonnia tänään. Jos hän olisi mukana tässä juoksussa, niin voisinpa vakuuttaa, että hän olisi kyllä MM-vauhdissa itsekin. Ja tämä jälleen unohtakaa se, koska hän on kohta lähdössä viimeiselle kierrokselle. Paul Tergat, väliaika oli siis 23.52 eikä 24.55. Ja kohta hänellä koittaa se kierros, joka saattaa olla uran paras tähän mennessä, ainakin tuloksen muodossa. Hän on murskaamassa etiopialaisjuoksijan ennätyksen tällä matkalla, mutta kyllä hänelläkin on kiirettä tossujen alla oltava, jos maaliin mielii. 25-28, eli hänellä on minuutti aikaa viimeiseen kierrokseen, ja sinä aikana on tultava maaliin. Äsken meni 64, jos siihen juoksee, niin silloin missaa ennätyksen 0,5 sekunnilla. Tämä on karua ja on kovaa leikkiä. Tosi karua leikkiä, mutta kyllähän Paul Tergat itse tietää, mikä on tilanne. Hän tiivistää askeltaan, yrittää taistella väsymystä vastaan. Vielä on 0,5 kierroksesta jäljellä. Askel on edelleen hyvän näköinen, lennokas, vaikka väsymys tietenkin jo painaa. Paul Tergat taistelee nyt aikaa vastaan. Hän taistelee maailmanennätyksestä. Ja Burundin orkesteri innostuu parhaimmilleen. Saman mantereen urheilija on jälleen maailmanennätysvauhdissa. Tuleeko toinen maailmanennätys samana iltana? Nyt Paul Tergat loppusuoralla. Aika on vielä. Näette 11 sekuntia. Maailmanennätys on tulossa. Hän ottaa pikajuoksia loppukirin. Paul Tergatin uusi maailmanennätys. 26-27-85. Mentiin uudelleen 10-luvulle. Aivan huikea aika. Ja siellä hänen taustallaan myöskin Paul Coet juoksee hyvän ajan. Parantaa ilman muuta hänkin omaa aikaisempaa ennätystään, mutta se on tietysti pieni asia verrattuna siihen, että Paul Tergat tässä juoksussa kukistaa kaikki aikaisemmat haamut tällä matkalla. Uusi ennätys kirjataan nyt numeroin 26-27-85. Ja tekijänä on Kenian Paul Tergat. Brysselissäkin saatiin oikein ennätysten ilta. Kahdella pisimmällä matkalla tehtiin jälleen historiaa. Daniel Comen 12.39.74 5 kilometrin juoksussa. Ja tuplamatkalla maanmies Paul Tergat 26-27-85. Ja kun tässä orkesteri kerran tarjoaa musiikkia, rytmikästä musiikkia, ja mestari lähtee kiertämään kunniakierrosta, siinä vaiheessa meidänkin on syytä hyvässä tunnelmassa lopettaa tämä lähetys. Ja tästä jatkaa sitten uutistoimitus. Me kiitämme seurasta, näkemiin ja kuulemiin hyvästä tunnelmasta Brysselissä.